Tervehdys. Hommahan nyt on edistynyt vähän. Ulkona aika kurja sää. Siellä jotain 6-7 astetta lämmintä ja tuollaista utusta. Ei paljon huvita ulkona, niin nyt edistyy tää homma siinä mielessä, että mä sain tämmösen paketin. Ja täällä pitäisi nyt olla niitä lämpöantureita. Ja homman nimiä on tietenkin se, että mä oon etuvalmistellut nyt tässä tämän ulkopuolen niin kuin kaikki kytkennät. Tosta ei puutu enää muuta kuin nippusiteitä ja sellaisia, että kaikki pitäisi olla muuten valmiita. Mutta tänne sisälle on tosta nyt, mä porasin vielä tuonnekin yhden reijän lisää tällaiselle keltaiselle piuhalle lisäksi, että nää kun lyö yhteen, niin silloin lähtee ropelli pyörimään. Eli nyt kun se mun relehomma ei onnistunut, niin nyt sitten yritetään tehdä tällaisella katkaisella. Tässä onkin jännä juttu, että tää nyt on vähän, sanoisinko, että hybridipiiri, niin tää on mä oon ruuannut tän kotelon tästä auki, niin tämähän on tähän massiiviseen jäähdytysrunkoon niinku pastalla laitettu kiinni, juotettu tommonen tosipan tuo päätästepiiri. Niin tässä on tällainen kiva kotelo, niin tarkoitus olisi yrittää saada sit tähän päälle tohon noin. Laittaa se niinku ton ja sitten kotelo päälle, jos se vaan mahtuu. Mä en yhtään tiedä millaisia paketteja. Että nyt ruvetaan avaa pakettia, katsotaan mitä se sisältää. Että laitan tätä kameraa nyt tähän vähän sitten sivuun siksi aikaa, että mä en tiedä, että kuvaako se mitään, mutta täytyy vähän käydä katsoa, että kuvaako se nyt jotain suurin piirtein jotain hommaa. Vähän vois siirtää noin. Niin, että avataan tää paketti tästä. Mikä se mukavampaa kuin omatekoisella kuparikahvasella puukolla avata tää. Katsotaan mitä sieltä sitten löytyy. Näitä pitäisi olla 5 kappaletta täällä ja no 55 asteesta celsiusasteessa pitäisi niin kuin lyödä katkaisun, että katsotaan mitä löytyy. Tässähän nyt mainistetaan tää firmankin nimi Naltronic Saksasta. Näitähän on täällä 1, 2, 3. 3 ainakin löytyy, 4 ja 5. Joo, ei kun 4. Onko siellä vielä yksi sillä siis paketissa? 5 pitäisi olla ja kun 4 vasta. Tippuko se yksi jo jonnekin helvettiin tuosta? Ei tippu, kyllä se. Onko nekin pirut, että lähdetään vaan 4 kuin 5? Ei oo se 5 täällä. No niin. Elikkä Naltronicin näitä. No, katsotaas. Tämähän on äkkiä, kun mä tässä millään auki tietenkään. Niin. Tämähän on. Tää on kyllä muovikuorinen ja mä en kyllä tiedä mahtuuko se tonne alle mitenkään kunnolla. Jos mä laitan sen tonne, niin mä en saa koppaa kunnolla päälle siihen, niinhän se tietenkin on, mutta siihen pitää se tehdä sävellys niin, että sen saa. Se ei tuu vaan sit ihan niin peittäväksi. En mä tiedä, onko tää joku RF-suoja sit tässä vai mikä. Tuollainen maadotettu metallikoppa tossa päällä, niin siihen pitää nyt varmaan vähän työstää pientä jälkeen, että saa nämä piuhat tulee sieltä läpi mukavasti. Ja sehän voisi olla kyllä näin siellä. Eli tuohon pitäisi leikata loviin nyt perkele, kun ei semmosia. Se olisi varmaan kynsisaksilla kaikista paras leikata, kun ei semmosia muita. Täytyypä hakea semmoset. En mä niitä, ne on niin heiveröisiä Fiskarsin kynsisakset, niin en mä niitä viittinyt. Mä ajattelin, että mä otan ihan isot sakset.
Näillähän se on hyvä leikata. Hyvin lähteekään. Tää on niin ohutta tää pelti tästä. Että tosta saa ja sehän riittää, kun sen taivuttaa oikeastaan tohon yläpuolelle. Eihän sitä tarvi irrottaa sitä kokonaan. Sehän toimii jäähdyttimenä vielä sekin vielä siihen päälle. Niin nyt vaan sitten se elementti tonne. Mitä tässä lukee? Kalle Sakari David 9700 ja sitten tommonen risuaita ja 250 volttia 5 amperia 55 celsiusta. Semmoiset merkinnät tässä on. Ja nythän tää olisikin niinkin hyvä, että tämän saisi tähän laitettua näin. Että kun mun ei tarvi mitään liimaa eikä mitään. Kun mä laitan vaan tän näillä ruueilla kiinni, millä se olikin tää kotelon tähän, niin se homma on niin oikeastaan silloin jo tehty periaatteessa. Ja käytännössäkin. Nimittäin sehän pysyy sitten ton pääteasteen ja ton kuoren välissä niinku oikein niinku sehän kiristää tää kuori sitä siihen pääteasteeseen kiinni, että tämähän olikin niin helppo ratkaisu tehdä tää homma, että siis toi paikka ja ton kiinnitys, kyllähän se nyt tietysti vähän ahtaaksi, siis tää on tietenkin, mutta se onkin hyvä. Nyt se saa sieltä sitä lämpöä ihan just sieltä paikasta, mistä se sitä lämpöä kuuluu saadakin. Niin kyllä muuten. Ja nyt on nämä piuhat tässä valmiina. Ja nyt ei tarvi muuta kuin hakea vähän kutistussukkaa, niin että saa tehtyä toi asiallisesti. Tätäkinhän voi käyttää säästäen, tämmönen yksi pätkä, niin tästä tulee 2, kun tää puolittaa, kun nuo on niin pieniä nuo jutut tuossa. Niin laitetaan niihin kutistesukat, niin tulee kyllä niin hienon päälle viimeisen päälle, että se olisi niin kuin tehtaalla tehtyä juttua tää homma sitten. Ja kyllähän tää tämmönen Edyn tehdas täällä onkin, että tää on vaan sellainen tehdas täällä, että tänne ei saa selvinpäin tulla. Tai saa tulla, mutta ei saa tehdä mitään selvinpäin. Että kaikki asennukset ja muut niin pitää olla pikkusen semmosessa, sanottaisinko, että 0,3 promille niin kuin siitä ylöspäin pitää olla veressä sitä alkoholia, että ettei tuu semmosia vahinkoja, että tulee virheasennuksia tässä, että sehän nyt taisi olla aika lailla silloin se relekortin kanssa, kun se ei toiminut, niin siinä taisi olla niin liian vähän otettua näitä asennusrasvoja tuonne asentaja-asennusrasvat oli liian vähäisiä, ettei ollut sitten ollut otettu varmaan, kun olisiko siinä yhtäkään kaljaa sitten otettu, että se homma meni päin persettä, niin sen takia tää nyt piti nyt muutaman kaljan otettua, niin aloittaa alusta koko homma, että sain, ja kunhan mä nyt sain tietenkin tilattua nämä lämpösysteemit. No nyt se pitäisi periaatteessa niin kuin oikeastaan olla toimintakuntoinen, että silloin kun mä nämä ulkoiset asennukset tein tonne, niin mä silloin jo testasin sitä, että se toimii. Mutta nyt mun täytyy tietenkin käydä tuolla kylpyhuoneen puolella, silloin mulla on kuuma ilman puhallin, niin se niin puhaltamassa. Mutta katkaistaan tää pätkä tältä erää tähän, tää on nyt sikäli valmis. Seuraava video vaikka siitä sitten, kuinka katsotaan nyt vielä tää niin tarkemmin tää homma, niin miltä se nyt rupes näyttämään.
Se on nyt tuolla alla ja ruueilla kiinni tuolta. Ja tästä menee, nämä pitää nyt nämä kutistesukat tossa ja nää jää tänne näin ja sieltä tää on niinku se ohjaus sitten tälle releelle, mikä on täällä näin. Ja tässä on tää edelleenkin tämä kondensaattori, joka on niinku tähän ohjauspuolelle, että kun se hetkeksi saa virtaa, niin tää kondensaattori jatkaa sitä virran antamista vähäksikin aikaa ja se jää puhaltamaan senkin jälkeen hetkeksi. Ja se on niinku toimintakelpoinen. Mä oon tähänkin laittanut kaikki nämä kutistesukat. Tästä puuttuu vaan nippusiteet ja sellainen kunnon niinku sellainen järkevä kiinnitys. Mut mä jätän nämä kaikki aina avoimiksi ennen kuin mä oon päässyt testaamaan ne kunnolla. Sitten kun ne on saatu valmiiksi tehtyä, niin sen jälkeen ne on kiva niputtaa vaikka tän reijän kautta vaikka tosta niin yhteen nippuun kaikki, että ne ei sitten tuolla autossakin jos ajelee ja muulla niin tärise pahasti. Että semmoista hommaa, että minäpä lähden tässä nyt ne kutistesukat tuolta kutistamaan kuumailmapuhaltimella, joka oli hiusten kuivaaja aikaisemmin, mutta kun kattilat meni jakoon, niin sitten mulle jaettiin niin, että mulle jäi toi kuumailmapuhallin ja sitten se ex-tyttöystävä, niin se sai ton hiusten kuivaaja ja niin mä sitten kerran menin suihkun jälkeen sillä kuumailmapuhaltimella hiuksia kuivaamaan, niin se onkin paljon tehokkaampi. Mä sitä tietenkin perkeleen tajunnut. Se onkin paljon tehokkaampi kuin tuo hiusten kuivaaja, niin siinähän mulla sitten kävi niin, että niin kärvähti kaikki hiukset ja sen jälkeen kasvanut enää, että siinä on sitten sekin syy, että minkä takia mä oon kalju, että ei ole paljon hiuksia tällä päässä. Tässä on yksi RAOH 6 EDY ja HP9 EDY, että seuraavaa pätkää. Tässä on nyt tämmönen hankala tää kunnon kameratelinettä, niin tän tehdään tässä tällainen lämpöanturi on tällainen laitettu nyt tänne, että anturi menee tonne syvimpään juureen, missä on nyt tällä hetkellä 32 astetta lämpö. Tilaamaan sitä pikkusen esilämmitin tuossa. Mutta se nyt, näkyykö se lämpötila nyt tuohon kuvaan? Se on vähän hankala toi. Joo, näkyy juuri ja juuri. Niin nyt ruvetaan painaa sitten tässä yleistä kutsua HP9 EDY. 14550 HP9 EDY. Katsotaan miten lämpö rupeaa näyttämään ja painetaan vaan PTT tässä nyt. 32,5 on nyt lämpötila tuolla. Se anturi on tosiaan tuolla oikein sydämessä tuota ja lähetys on päällä nyt koko ajan. Näkyykö tuo lämpötila? Näköjään näkyy. Missä vaiheessa tuo puhallin sitten tuolta lähtee pyörähtämään. Se on nimittäin 55 asteinen toi anturi, taikka se katkaisija siellä 55 asteessa se pitäisi vastata. Tässä kestää varmaan vielä vähän aikaa ennen kuin se lähtee. On niin lämpöinen, että mitäs tuo kameran teline on kyllä todella surkea, että kun ei oo. Mä oon kirpputoreilta yrittänyt löytää semmosia kameratelineitä, mutta nyt niitä ettei oikein löytynyt tuossa. Katsotaas nyt, se ei nyt aika hitaasti näköjään nousee, että aika pitkiä overeita saa pitää, niin kun toi niin kuin lämpötilalta on nousee, että kyllä se nyt vähän alkaa olla jo vähän lämmin tää kehikko, mutta kyllä täälläkin olisi jo muutaman kuson näinkin pitkällä overilla pitänyt. This is HP9EDY, koska mä lähetän nyt antenniin, niin täytyy koolikin sanoa välillä, mutta kun taajuus on semmonen, niin ei tällä ole mitään liikennettä, niin tää on ihan 2 metrillä aika lailla tälleen sunnuntaisin vaan rauhallista suorilla, että tässä tällaista kokeilua tehdään. HP9 EDY making testing, HP9 EDY making testing. Tässä nyt se alkaa ole
40 astetta on jo nyt. Tuossa on noin desimaalit 40,7. Mä en tiedä näkyykö se siihen kameraan nyt ihan oikein kunnolla, mutta ottaisiko toi suunnan vääntö yhtään? Katsotaanpas tuosta kuvasta. Joo. Nyt ne taitaa näkyä siihen nuo desimaalitkin tohon kuvaukseen ja lähetys on jatkuvasti päällä. Ja lämpötila nousee jatkuvasti tuolla, mutta puhallinpa ei vielä pyöri ja nyt on 44 astetta lämmintä siellä, että sehän nyt on otettu ulkopuolelta, se anturi on ihan suoraan kiinni siinä, niin kuin kuvauksista aikaisemmin nähtiin, niin siinä pääteasteessa, että se on niin kuin siinä kyllä kunnolla. Siinä olisi kyllä ollut hyvä olla, että kun mä olisin löytänyt vaan niin, sitä pastaakin vielä laittaa siihen, mutta se oli muovikuorinen se vastus, taikka se lämpö katkasi, niin en mä niin nähnyt sitä nyt välttämättömimmäksi sitä, kun se kuitenkin niillä ruueilla pystyi sinne metallikuoren alle silleen mukavasti pulttaamaan kiinni, ettei mitään liimaakaan tarvinnut siinä. Se oli nyt alkaa olla jo 50 astetta, että koko ajan lämpenee ja tämähän on testi, the Sting HP980Y making testing at the moment is this temperature making to down a little bit with to sending in sending I mean, ja niin kyllähän se nyt tähän se nyt aika nopeastikin hörppää, mutta ne nouseekin aika jopa vähän progressiivinen tää lämpötilan nouseminen tossa, mutta tää nyt on ehkä pikkusen eri tavalla nousee, tää ehkä hitaammin nousee tää lämpötila tässä ulkopuolella tätä vehjettä, mutta ei se vieläkään pyöri nyt 51,7 lämpötila, niin ei vieläkään pyöri. 51,8 mennään. Ja ei vieläkään pyöri, mutta ei kyllä haisekaan mikään, että ei tää nyt niinku ylikuumennyt siinä mielessä. 53,9 harppas tommoseen lukemaan. Katsotaan kohta, pitäisi alkaa olla aika lähellä, että tuo puoli lähtee tossa pyöriin. Ja sen mä tein joten testin tässä, niin sehän kun se lähtee pyörimään, niin se pyörii sitten jo siihen, että se tippuu jo tonne 33 asteeseen ennen kuin se sitten pysähtyy. Että se pyörii todella pitkään sitten, että se on aika semmonen turvallinen varma ratkaisu nyt tässä. Niin tulee nyt 56 nousi, 56,1 nyt lähti pyörimään. Eli se on aika tarkalleen 55 asteinen se anturikin, sekin on näköjään aika rookeri. Nyt voi lopettaa tämän lähettämisen, niin se jää pyörimään. Tässä on 1 R ja 6 edy ja H9 myöskin. Että tommonen siitä nyt sitten tuli. Laitetaan tääkin tonne dropperiin, katsotaan tuleeko sitten, laittako Niko sitten vaikka niitä näistä sitten jotakin juttuja iloisesti pyörii. Siinä on se tosiaan se vastus siellä, että se ei niinku huuda yhtään, että jäähtyykin lämpötila silleen mukavasti tuossa, että no ei se kyllä kovin nopeasti jäähdy kyllä kieltämättä, kun no joo, no kyllä se nyt jäähtyy. Ja se tosiaan, mä katsoin tuossa aika semmoista testissä, että se 33 asteeseen lämpötilaan niin asti millä jaksaa pyöriä toi, että se on tehty se vastus sellaiseksi, että se pari astetta kylmempänä vasta niin kuin sitten taas katkaisee sen, että kun se on siinä 55 asteessa yhdistänyt, että tämmöistä peliä, mutta hyvin pyörii.